kertaa sai hälytyksen hevostalleilta. Huomio, 3S, Sake kuulutti. Nyt kaikki 6 agenttisilmää tarkkana. Talleilta on karannut poni ja se juoksee tänne päin. Saastamoinen, anna palaa leipää. Haistele. Joko se tulee. Tuoksuu bensalta ja pesemättömiltä hampailta. Nurski Saastamoinen ja kaivoi agenttisalkusta kuivan ranskanleivän kannikan. 3S asettautui kadun varteen ja jäi odottamaan. Salla, sinä otat tämän leivän, joka toimii ponille syöttinä. Saastamoinen haukkuu ja juoksee ja ajaa ponin sinun luoksesi. Sitten kun poni alkaa syödä leipää, me sidotaan köysi sen kaulaan ja viedään talleille ja saadaan löytöpalkkia. Anteeksi vaan, päällikkö, mutta eikö ponia voisi koettaa kiinni vähän kiltimmin, Salla rohkeni esittää. Poni on poni, eikä kissanpentu, Sakke ilmoitti. Samassa poni jo näkyi. Se laukkasi vimmatusti jalkakäytävällä ja lisäsi vain vauhtiaan. 3S valmiina, Sakke komensi. Saastamoinen vauhtia ja vipinää. Otetaan se karkulainen kiinni sekunnissa. Saastamoinen juoksi ponia kohti. Mutta nyt poni vasta pelästyikin ja jatkoi pakoaan vielä entistäkin vauhdikkaammin. Kolme ässää tuijotti tyrmistyneenä talojen taakse katoavan ponin perään. 3S epäonnistuu kerran vuodessa, Sakke huokasi. Se surullinen päivä on tänään. Sakke, anna minun yrittää, Salla pyysi. Mutta pysykää te sitten kauempana. Sakke mietti ja nyökäytti lopulta myöntävästi päätään. Salla lähti marssimaan sinne päin, minne poni äsken laukkasi. Sakke ja Saastamoinen seurasivat matkan päästä. He saivat kävellä melkein kadun loppuun asti, ennen kuin näkivät poni. Karkulainen seisoi keskellä puistoa ja nuuhki kukkia ja silmäili vauhkona koko ajan ympärilleen. Ei mitään mahdollisuuksia, Sakke kuiskasi Saastamoiselle. Se on ihan säikky. Se lähtee heti karkuun, kun näkee Sallan. Salla hiipi varovasti kohti ponia. Salla puhui houkuttelevasti ja alkoi lähempänä yllättäen laulaa hennolla äänellä. Agentti ei saisi ikinä laulaa, Sakke pyöritteli päätä. Mutta se laulu kannatti, Saastamoinen huomasi. Siinä samassa Salla oli kiivennyt karkulaisen selkään ja ratsasti Saken ja Saastamoisen luokse. Se oli ihme, Sakke hämmästyi. Salla, tästä lähtien sinä saat olla päällikkö, kun otetaan kiinni karanneita poneja. Karanneet saa paremmin kiinni rakkaudella kuin juoksemalla, Salla nauroi. Huomio! Agentti Salla on pidättänyt rakkaudella karanneen ponin. Sakke ilmoitti päämajaan.
Tänään oli kolme ässää selvittänyt sähäkkäästi kadonneen lippalakin arvoituksen ja päätti lähteä päivän päätteeksi kävelylle. Tuoksuu makkara. Sitä voisi löytää oikein paljon ja syödä mahansa oikein täyteen. Tuolla makkarakioski. Se makkara maksaa. Ohitettiin antiikkikauppa ja autoliike ja lelukauppa. Samassa Sakke pysähtyi. Kolme ässää, seis! Katsokaa, pankissa on ryöstö. Ryöstö, Salla kummasteli. Pankkihan on jo kiinni. Pankin voi ryöstää vaikka yöllä, Sakke puhui varmana. Tuoksuu vain bensalta ja makkaralta, saastamoinen ilmoitti. Mennään katsomaan, mitä pankissa tapahtuu, mutta varovasti. Pankkisalin takana olevassa huoneessa tapahtui tosiaan kummaa. Pankkivirkailija seisoi kädet ylhäällä ja laskeutui sitten kyykkyyn. Hassun näköistä, mutta pelottavaa, Salla kuiskasi. Mutta missä se pankkirosvo on? Se on hirvittävän ovelassa piilossa, Sakke uskoi. Nyt siellä ei näy enää ketään, Salla äkkiä huomasi. Se on komentanut ne varmaan lattialle, Sakke kurkkasi ikkunasta. Kolme ässää päätti pitää agenttineuvottelun porttikäytävässä. Salla esitti, että pankkiin soitettaisiin poliisi. Saastamainen sanoi, että annettaisiin rosvon tulla rahasäkkien kanssa ulos. Hän hyppäisi sen päälle ja Sakke ja Salla sitoisivat sen köysiin ja sitten hälytettäisiin poliisi. Kolme ässää päättivät kuitenkin vartioida pankin ikkunoiden takana ja odottaa ja tutkia ja soittaa agentti puhelimella vasta hätätilanteessa poliisi. Kun mitään ei näkynyt, päättivät Sakke ja Saastamoinen kiertää takapihalle. Sallaa pelotti. Takapihan ovi oli raollaan ja Sakke kurkisti sisään. Siellä on neljä naista, jotka nyt istuvat lattialla ja pompottelevat palloja käsissään. Mitä ihmeen palloja? Kummasteli Salla ja hiipi nyt Saken ja Saastamoisen perään. Nyt ne seisovat taas kädet ylhäällä. Siellä haisee urheiluhiki. Eläköön! Se on johtolanka! Sakke sieppasi agenttipuhelimen ja teki ilmoituksen päämajaan. Huomio! Kolme S on juuri selvittänyt pankkirosvauksen. Mitä? Miten? Kerro meillekin, Salla vaati. Perusteellisten tutkimusten mukaan pankkineidellä oli voimistelutunti. Kolme ässää jatkaa kävelyä. Kolme ässää marssi pontevana ja ylpeänä peräkanaa kotia kohti. Päivä oli ollut hyvin raskas, mutta samalla hyvin antoisa.